Mitä sä odotat tulevalta kaudelta? No, mitä odotuksia mulla on? Kauhean vaikea kysymys. No, mä odotan tietysti meidän joukkueelta sellaista kokonaisvaltaista kehitystä, koska lähtökohdat oli kuitenkin sellainen, että osa on pelannut Itä-Suomen teen aluesarjaa ja nyt ne hyppää naisiin, niin mitä muutakaan voi tapahtua kuin kehitystä. Ja ehkä sellaista, että ne hitsautuu, kun siellä on kuitenkin ikähaarukka niin iso, niin meidän joukkue hitsautuu hyvin yhteen ja sitten meille muodostuu tonne uusi perhe tonne meille Lapinlahdelle. Sitä mä ehkä, semmosia odotuksia mulla on. Ei meillä ole oikeastaan mitään sellaisia tulostavoitteita. Ja vietään hauskaa. Mä oon Emilio. Mä oon Eeva. Ja mä haluttais kysyä Marjukka Virralta, että mitä vinkkejä sulla olisi antaa tällaisille C-ikäisille, että pääsis sinne MM-joukkueeseen ja pääsis etenemään tässä ringetteuralla? Kyllähän ehkä se ikäisenä jo sit tietää, että onko semmoinen palo ja halu ja motivaatio tehdä sitten töitä. Niin ehkä just se, että jaksaa tehdä sitä töitä ja välillä pitää mennä sinne mukavuusalueen ulkopuolellekin, että kehittyy. Että aina ei niinku voi tehdä vaan semmoista kivaa, vaan sit pitää tehdä myös niitä treenejä välillä, mitkä ei ole niin kivoja. Ja sitten ehkä, että pitäisi aika monipuolisena sen treenaamisen. Ja sitten monipuolinen harrastaminen eri lajeja, niin sekin sitten tietysti auttaa siihen pelilukuun ja sellaiseen, että kyllä yleensä sitten ne, joilla se halu kovaa on sinne päästä sinne maajoukkueeseen, niin ne sitten yleensä on valmis töitä sen eteen tekemäänkin, että ehkä vaan semmoinen, että uskoo siihen omaan tavoitteeseen ja jaksaa tehdä sen työn ja mennä sen mukavuusalueen ulkopuolelle. Tyhmä vastaus. Ei se mitään. Moi, mä oon Lotta. Ja mä oon Julia. Ja mä haluaisin kysyä Marjukka Virralta, että montako hevosta lentää taivaalla, jos on torstai? Apua. Montako hevosta lentää taivaalla, jos on torstai? Mikä tämmönen kysymys on? Tuli tämmönen välikysymys, että se vähän niinku jotenkin rentoutusti, että tosta täällä ei vakavasti. Ai joo. Mut tääkin järjestää, jos mä en osaa vastata tähän oikein. No niin, mieti. ei oo kyllä hajuakaan. Jostain syystä mulle tulee luku 7 mieleen, niin vastaan 7. Tuleeko tässä oikea vastaus? Ei tuu. Ne on ihan sun vastuulla ne oikeat vastaukset. Okei. Okay. Moi, mä oon Sivi Talvensola, valmennan Tikkakosken Tikan C-joukkuetta. Ja mä haluaisin tietää, että kun urheilijahan ei tervettä päivää näe, niin miten te oikein tulette toimeen niiden pienten kremppojen kanssa niin, että te säilytte pelikuntoisina ja pystytte suorittamaan hienosti aina pelistä toiseen? Oh-oh. Sietää kipua. Ihan hirveä, että se on sanoa, mutta ehkä sitten semmoinen kipukynnys on vähän noussut tässä vuosien saatossa. Tähän pitäisi vastata, että pitää huolta lihashuollosta ja venytellä ja muuta, mutta ei sitä ole tullut kauheasti tehtyä. Puranalla ja kylmällä ja sitten, no kyllä se semmoinen pelien jälkeen se palautuminenkin, että oikeasti näkee vähän vaivaa se eteen ja syö hyvin, juo hyvin, niin kyllä sillä on iso merkitys sitten, että kroppa on valmis seuraavana päivänä. Ja monesti se on sitten, kun pelin jälkeen on vähän hakattu olo ja syöt hyvin ja juot hyvin ja vähän yrität venytellä ja itse asiassa meillä oli viime vuonna se kylmä palju käytössä, niin seuraavana päivänä sitä sitten oli vaan kunnossa ja kyllä sitten unohtuu ne kivut ja vammat sitten, kun peleissä on panosta. Melkein tekisi mieli kysyä, että mikä on niin kuin kaikista pahin, minkä kanssa olet pelannut, mutta Siis oikeasti pahin on välilevyn pullistuma, kun sen kanssa ei voi seistä. Se on ihan hirveä. Se oli itse asiassa se ensimmäinen kausi vai toinen, eka kausi lappareissa, kun mä en pystynyt kävelemään siitä hallilta sinne Monarille.
sitä matkaa. Mut sit peliasennos, kun sä oot näin, niin sit se ei painanut. Niin sit pystyi niinku pelaamaan, mut sit ei pystynyt, siis ei pystynyt siellä, jos tuli pelikatko, niin sä et pystynyt seisomaan siellä jäällä. Et piti olla semmoisessa puolipolviasennossa. Hi, I'm Michelle and I have three questions for Marjukka Virta. The first question is, do you get anxious? Like before a big event or a big game, do you deal with anxiety? And if you do, what do you do to cope with that anxiety so that it doesn't become debilitating and affect your performance? Apua, ymmärsikö mä tämä? En enää kyllä aika moneenkaan vuoteen. Oo silleen niinku ahdistunut. Ehkä viime kaudella, kun se tiesi, että se on viimeinen ja sitten ei halunnut hävitä. Ja mut sit taas, kun siinä mulla oli se toinen rooli, niin sit se niinku vei sitä mun keskittymisestä pelkästään siitä omasta suorituksesta pois. Mut ehkä joskus jos on meinannut niin kuin alkaa jännittää, niin sitten on tavallaan pilkkonut sitä omaa suoritusta. Että ei ole niin kuin antanut se ajatuksen mennä sinne niin kuin liian pitkälle. Että on vaan miettinyt sitä omaa peliä ja että mikä on oma paras itseni. Mikä olen, millainen olen, kun olen oma paras itseni. Ja sitten niin kuin keskittynyt vaan sellaisiin pienempiin asioihin. My second question is, what advice would you give to someone who really wants to play high level but has never had the opportunity to play high level? For example, younger players who want to start playing double A or try out for NRL but they've only ever played A, or just younger players who are moving up to a higher level and they just don't know what to expect. So if you have any advice for that. Jos mä nyt mietin, että niinku Kanadassa, kun siellä on ihan järkyttävät etäisyydet, et sä oikein voi niinku valita sitä seuraakaan. Että sä menisit näyttää eri seuroihin. Niin mitä sä voit tehdä? Pitää vaan jaksaa tehdä töitä oman unelman eteen. Se on hyvä vastaus. Vaihtoehdot on, että tulee Suomeen pelaamaan, niin kuin nyt muutama kanadalainen tuli. Ja sitten uskoo vaan ja jaksaa tehdä töitä sen oman unelman eteen. My third question is, what advice would you give to someone who's really hard on themselves? Personally, I'm someone who's really hard on myself. For example, if I go out on a shift and miss a pass, or I let the forward get around me and I'm booking my way back to the triangle to get into position as a defense, I tend to focus on my mistakes rather than on the good things that I've done. So when I come off of a bad shift, I keep thinking about that bad shift and I just can't let it go when I know I'm supposed to just focus on the next shift. So what advice would you give to someone who's really hard on themselves? Because obviously that's not very good in a game if you're all in your head rather than moving on. So yeah, those are my questions. Thanks. Hänhän vastasi juuri itse omaan kysymykseensä. Että just vaan pitäisi siihen seuraavaan vaihtoon keskittyä, koska ei sille virheelle voi enää mitään. Mutta sitten jos on tommonen, niin meilläkin on tällä hetkellä aika monta ja mä oon itse ollut sellainen. Mutta toisaalta se on se, mikä sitten vie myöskin eteenpäin, kun on vähän ankara itselleen. Mutta ehkä semmosia jossain vaiheessa liimailtiin mailoihin kaikki lappuja ja kirjoiteltiin viestejä niin kuin itselle. Tai sitten sanotaan kaverille, että sit kun huomaa, että nyt alkaa mennä hermo, niin sitten on joku yksi sana tai joku, mikä sitten niin kuin kääntäisi sen fokuksen sit siihen seuraavaan vaihtoon, eikä siihen virheeseen. Ja sitten toisaalta niistä virheistä oppii, että niitä kannattaa tehdä, niin ei tee toista kertaa. Moi, Jakoda Plonska. Ja mä oon Rosalia Viinikainen. Ja me kysytään Marjukka Virralta, että kuinka monta vuotta sä oot harrastanut ringetteen? Apua. Liian kauan. No joo, ei siis oikeesti. Mä aloitin aika myöhään silleen, että kun jos kaikki sanoo, että mä oon 4-vuotiaana aloittanut, niin mä en oo. Mä aloitin ehkä 8-vuotiaana ja sit kun mä oon nyt 30 plus, niin sitten mä oon pelannut 30 plus vuotta. Ei, itse asiassa en oo. No 30 vuotta on pelannut ringettä.
Jos voisit antaa yhden taidon jokaiselle ringiten pelaajalle, mikä se olisi? Nopeat kädet. Kaikki pitäisi olla nopeat kädet. Milloin teit viimeksi tai ensimmäistä kertaa? Milloin teit viimeksi? Apua! Milloin teit viimeksi tai ensimmäistä Milloin mä oon tehnyt jotain ensimmäistä kertaa? Ei siis muuta mitään mieleen. Mitä se voisi olla? Jotain ruokaa? En oo tehnyt mitään pitkää aikaa. Tai siis mitään uutta. Tää, sä et ole niinku oppinut mitään uutta. Ei, siis sehän maahan mullahan on semmoinen sama kaava koko ajan. Sä tiedät kaiken jo ja... Ei mut siis... Ihan siis mulla on aivan tyhjää. Voiko sä ohittaa tän kysymyksen? Mitä mä oon tehnyt ekaa kertaa ja milloin? Mä yritän miettiä, kun mä tää autoa huoltanut, mutta kun mä oon niitäkin tehnyt jo ennenkin. En, ei, ei, mutta en mä tiedä, en mä tiedä, en mä tiedä. Mä asensin äsken ton mikin tohon sun kameraan ensimmäistä kertaa. Noniin! Boom! Täällä joutuu itse virittelemään nämä vermeet, kun tulee näihin haastatteluihin. No ei ole samanlaista palvelua kuin jossakin Ilta-Sanomien haastatteluissa, että on meikkaajat ja hiustenlaittajat. Siis sitä just mä jo pitää pippoonkin tunkea. Kauhea pettymys tulla tänne, niin kuin viihartingete haastattelu. Sitä just. Kyllä nyt pitäisi palvelua ruveta parantaa ensi kauden viimeistä. Tää on palaute. Mä oon Tiitu ja mä haluaisin kysyä sulta, että jos sä saisit valita sun unelmakenttään ketä tahansa, niin ketä sä valitsisit? Mä oon Stina ja mä haluaisin kysyä sulta, että mistä on hyvät mestaruusjuhlat tehty? Mä oon Ella ja mä haluaisin kysyä sulta, että oot sä koskaan kuukestanut ittees? Tää on hyvä mestaruusjuhlat tehty. Ketä valitsis sun unelmakenttään? No Annen. Mä ottaisin siihen kyllä Halmeen Tiian, koska se oli unelmakenttä. Kurikko olisi pakkina ja sitten Mirkku olisi kans pakkina. Ja sitten Perkkis olisi maalissa. Siinä olisi unelmakenttä. Sitten hyvät mestaruusjuhlat. Tahko on hyvä, vaikka pitää mestaruusjuhlia. Siihen kuuluu sauna ja hyvä illallinen juomineen ja vähän ehkä jotain pientä laskemista ja yhdessä oloa. Mm-hmm. Ootko ikinä googlettanut itsesi? Oon. Oon. Mitä googlettanut itseni, en mä muista. Moi. Jaha. Mä olisin keksinyt sulle vaikka ja miten monta näitä kysymyksiä, mut sit mä ajattelin vähän myös säästää sua, et mä saan sut toistakin haastattelua. Joten tulee vaan kolme kysymystä. Ja kato miten hieno tausta mulla on. Mä haisin siis vuonna ottaa ihan tähän. Jos mulla semmoista olis. Miten sä saat noin junnut oppia sisäistää tota asiaa niin kuin noin älyttävän nopeasti? Kun... Mä laitoin Jennille. Mikä koira tässä on haudattuna. Ja siis sori, mä en pysty kuuntelemaan tätä. Ja siksi mä oon täällä puolella kameraa. Ja sä sillä puolella. Mutta vaikka ikinä sun asiaa lopputulokset, voit tehdä. Ja ei voi ymmärtää sitä, koska se on vaikuutta. Mutta siinä on niinku se harha, että meille tulee apua. Niin se tunne, että...
helpolla. Niin voisit sä avata meille vähän, meille tavallisille ihmisille, että mitä sä oikein teet niiden junnujen kanssa? Mua niinku vaan kiinnostaa, niinku ihan puhtaasti uteliaisuutta kiinnostaa, että miten sä niinku ite näet ton kuvion? Meni vähän ohi kyllä nyt, mutta on hyvä, että sä oot tiivistänyt tämän kysymyksen tähän yhteen lauseeseen. Siis eihän tämmöstä nyt ole tämmöstä. Tää on taas tätä sun tommosta raflaavaa hekumointia. Siis nää junnuthan on vaan niin helvetin taitavia. Että ne sisäistää, kun niille sanoo tai kun niille näyttää. Niistä ne ymmärtää. Ja tuskin mä nyt mitään eri tavalla teen kuin moni muukaan. Mä vaadin paljon ja muistutan joka kerta reeneissä siitä, että sitä vauhtia pitää olla ja reagointia pitää tapahtua, että se pitää olla koko ajan nopeampaa ja jaksan muistuttaa siitä niille koko ajan. Niitä varmaan jo ärsyttää se, mutta... Ja sitten nuo pelithän ne on ne, mitkä niitä opettaa, kun siellä on se vauhtia. Sitten siellä ne tekee niitä virheitä ja just itkee ja sanovat, että eivät osaa mitään. Ja sitten mä sanon, että kyllä te osaatte ja sitten menee uudestaan jäälle ja tekee. Ja ei siinä sen kummempaa. Ei siinä ole mitään magiaa. Sut tunnetaan myös koko urheiluhistorian suurimpana ja parhaimpana kapteenina, joten mitkä on kaikista tärkeimmät ominaisuudet? Kapteenin tärkeimmät olisi... No mun mielestä kapteenin pitää olla sellainen, että kaikki uskaltaa lähestyä. Ja sitten ei sen tarvi olla mikään suupaltti, mutta sen pitää olla se, joka esimerkillä näyttää, miten tehdään, miten ollaan, miten käyttäydytään. Niin kuin semmoinen vähän niin kuin, että pystyy sitten seisoo niiden omien arvojen ja sanojen takana tai sen joukkueen. Ja monesti myös se, että jos sut on valittu kapteeniksi, niin jostain syystä sä olet kapteeni, niin sit sä oot silloin vaan oma itsesi, koska siksi sinut siihen on valittu. Ei sen tarvii olla samanlainen kaikkien kapteenien, jokainen on omanlaisensa itsensä. Jos voisit tehdä ihan mitä vaan koko maailmasta ja tietäisit, että et voi epäonnistua siinä, niin mitä tekisit? Mitä tekisit? Jos et vois epäonnistua, mitä tekisit? Mä varmaan lukisin itseni joksikin lääkäriksi ja tienaisin miljoonia. Jos mä tietäisin, että mä en epäonnistuisi siinä. Joo, mä valitsisin jonkun paremman ammatin, mikä mulla on tällä hetkellä. Moi, mä oon Jennifer Sundell. Ja mä oon Ilona Kytölä. Ja me haluttais kysyä Marjukka Virralta, että... Onko tässä tulossa vielä joku comeback vai oliko se niinku tässä se ura? Kuinka pelipaita ei ole vielä jäädytetty. Terkkui äidille. Terkkui Nipsulle. Mä teen sit comebackin, kun Nipsukin tekee. Ei, kyllä tää oli oikeesti tässä. Mä oon miettinyt tässä nyt, kun on kulunut puoli vuotta vai yli. Niin tätä, että miksi mä nyt niin kuin lopetin, mutta siis tämähän oli siinä mielessä nyt hyvä, kun me saatiin joukkue tuonne Lapinlahdelle, ettei ollut semmoista tarvet jatkaa, mutta mun tuli vähän semmoinen yliannostus tuosta kahdesta roolista. Ja viime kaudella se sitten niin kuin vielä oikein silleen konkretisoitu, kun piti vielä niin kuin peluttaa maalivahit. Ja niin mun tuli vähän semmoinen yliannostus kaikkeen, niin sitten... Niin eli jos sä et valmentais, niin sä vielä pelaisit. Siis oon miettinyt sitä, että jos mun ei olisi tarvinnut yhdistää niinku kahta roolia, niin joo, saattaisin pelata. Mutta mä en halua pelata ja valmentaa.
Ja semmoista mahdollisuutta mä en tällä hetkellä näe, että mä voisin pelata jossain, että mun ei tarvitsisi valmentaa. Mutta rehellisesti sanottuna mä en kyllä jaksa enää treenata. Ja sit mä en halua olla huono, niin sit mä en halua myöskään pelata. Hyvä vastaus. Siis tää on aivan hirveetä. Kun sit mä mietin sitä, että ei, mä vastasin ihan tyhmästi ja sit, joo, sit tää pitää tehdä ensi viikolla uudestaan. Mä oon Emilio. Mä oon Kukla. Oi teidän kanssa. Mä missä vasta painannut siitä kahden. Mä en nyt näe. No se näytti siltä, että se ei pyöri. No niin, vastaan nyt. Yksi kerta. Ei lähtenyt. Se ei lähde sillä yhdellä kerralla. Kato, ei se pysähtynyt. Elektroniikan käyttö on niin vaikea. Tää on tehty liian vaikeeksi. Et se meni ohi! Tää on niinku tää jännittävin osuus tässä, kun pitää painaa. Tänne ei tule tätä juttua, kun mitä? Tätä painaa. No sait sä sen nyt. Paitsi se kysymys hävisi. Ihan oikeesti tää sun... No anteeksi, mä pärjäs sen kanssa ihan hyvin. Mä menin takaisinpäin, mä ehkä osasin. Okei, okay. Vitsi sä oot.